Niin, hyvää päivää. KUPS ry ja joopet.comin tiedotustilaisuus. Puheenvuoron annamme Jari Vilikoistiselle. Joo. Ensi perjantaina 11.8. Vänärillä pienet pihapelit. Mikä on idea? Idea on se, että palataan jo alkujuurille. Eli meistä jokainen on pelannut pienenä pihapelejä. Järjestetään tämmönen yritykselle oma tapahtuma, missä joukkueet on sekajoukkueet ja on ilmoitettu kenttä ja säännöt on sitten määritellään paikallisesti siellä. Ja ketä meillä on mukana, niin meillä on mukana Vetteri Ahoi, Mediateko, Talentri, joupet.com, KA44 Festi, Tornion Panimo Physics, Käskynkkä, Lukander Ruohola ja RPS. Joo, onko Elisakki? Elisa mukana. Joo, tullaan huipputurvallisesti, tullutkin kaikki muut mukaan, niin on viettää mukava perjantai, sillä pellällään vähän ja mikä on se hauskampaa nuorena, kun on pihapelit, niin lähdetään sitä käyntiä. Pantsai, KUPS, joukot.com.